Mom, you've entertained the kids all day. Now it's time we entertain you. Nick Mom is just minutes away. Vähän palkkaa, kun heille ei ole tarpeeksi lomia. Ja kun sua ei saa ikinä kiinni, kun sä oot jatkuvasti jossain golfaamassa tai jossain. Siis mieti, mun sihteeri. Niin, ei vittu. No mutta päivää! Maistuisiko tommonen grillipekoniateria? Mitenkäs mättä? Sä oot kyllä yks kyrväsyynä. Paavakaisesta kyllä muu äijä. Olen sille niin monta kertaa sanonut, ettei tänne tulla syömään navetta kamppeisa. Jumalauta! Jätkä haisee niin paskalle! No niin, hei, kato moro, mitä maisteri? Joo. Ei, kun mä oon täällä jossain hevopitun kuunnassa taas täällä. Mikä vitun paikka nyt onkaan, niin... Joo, istun täällä. Halo? Ei, mä sain itse. No, joo, puhutaan. Mä saat nyt kyllä, Mä sain itse. Vitun mulkku. Jotkut varmaan haluu persettä, mutta kaikki haluu pillua ja... Yksi tapa niinku jäbät nuoret pollit, niin on tapan lesoilla ihan törkeesti. Siis aivan jäätävä. Jokainen, just se Euroopan omistajan meininki, tilataan joku pullo jäissä siihen pöytään jotain skumppaa. No ei ne yleensä, siis skumppakin on semmoinen, että puhutaan sit myöhemmin, mut siis se niinku, se lesominen Euroopan omistajan meininki,
Sanoppa muuta. Ei siinä mitään, jokainen tekee. Mut kaikille ei oo niinku resursseja viedä sitä hommaa loppuun. Ja sit se homma kusee kuitenkin jossain kohtaa. Jossain kohtaa ne niinku paljastuu siitä. Hei, olen Simo kumppani Lehti. Sä oot kyllä yks kyrvän syylä. Sitten meillä voisi olla niinku suosittelijoita. Mä näen TV-mainoksia tästä ehdottomasti. Tyypit istuu hienot puvut päälle. Tajuu, että ei vittu, että tää on kaikki ihan silmälumetta. Niin siinä kohtaa se äijä vaan voi olla silleen, että joo moi nähdään! Sayonara! Siinä vois muuten olla. Olis muuten vittu hyvä, olis sellainen vielä heikkipalvelu, että se niinku ois käyntikortteja. Niinku ihan täysin tekastuu. Ja sitten puhelinnumero on johonkin meidän toimistolle tai johonkin. Sä oot kyllä yks kyrvän syylä. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Se on Kortsu Kaikkonen tässä ja tänään meillä onkin taas jännittävä päivä kysyä ja arvaa leikin parissa. Ja ihan alkuun tässä pitää... Päivää, peremmälle vaan! Mitäs laitetaan? Kiitoksia! Pieni hetki menee. Tarjoilija tuo pian pöytään. Jos sä oletat, että sä saat täällä palvelu, niin sun pitää myös osata käyttäytyä. Se on niinku näin se täällä päin toimitaan. Mäkin joka teen täällä pitkään päivää, niin mä en niinku jaksa tuommoista päivää. Sä oot niinku, siis koittais aikamies kyllä... Ja kulttuureet, eihän se nyt. Vituttaa tää saatana, mitä on kiinni. Mun pitäis mennä tonne tiskille ja pyytää rahan takaisin. Veikkaa, Isi olla! Kiitoksia! Olkaa hyvä ja olikkaa paikkaa. Tarjoilija tuo pian pöytään.
Tässä olisi tää teidän ruokanne. Olkaa hyvät. Hyvää ruokahalua. Saatanan koki erikoisen. Vituttaa tällainen ihan oikeesti. Ja sit mä oon ajanut niinku 6 tuntia putkeen tuolta jostain. Ne oli ihan niinku... Kuja valittaa joka asiassa. Mä etin sen tonne autoon, mä etin sen muksuinkaan sinne, kun mä haluan eteen. Ai. Koska siinä on jotain vitun sovinistista, niin se rupees mulle vaan änkyttää nyt, että kun sua ei saa ikinä kiinni, kun sä oot aina lomalla.